Time to prepare our catch. Mä olin oikeassa, kun sä olit väärässä. We are going to fillet a fresh northern pike. Joo, mitäs se nyt? Vatsan sisään. Sitten mä haluan katsoa sinne vatsan sisään. After a successful day fishing in the Finnish wilderness, it's time to prepare our catch. In this short Bushcraft Tribe mini episode, we show how we fillet a fresh northern pike using a simple traditional method. No fancy equipment, just a sharp knife, patience and respect for the fish. Mä tykkään isästä. Mä tykkään kaskin susta. Joo. Isä, tällä laavulla on sepeä. Eikö se ookin? Isot hauet me syödään isot hauet. Mut pienet hauet me myös syödään. Niissä taitaa olla ruotoja. Mut ei niitä voi onko ruotoja. Silakka on hyvä kala. Joo. Mitä? Uskallanko mä koskea tuohon vauvat tuohon osaan? Haua. Niin joo, saa. Haua mitä? Otan. Mä saan. Älä koske. Miten? No täällä. Isä, sattuuko siitä haukea, kun sä löit sitä päähän? Kyllä se taas se kuoli tähän. Eläinparkka. Ai. Takkasit ton puukon tähän. Puuhan tässä Miksi on piti tää. raapia tähän puuhun? Miksi? Ja, Miksi mun piti raapia tohon puuhun? no kun se on niinku semmonen juttu. Kädet likautuu. Eikö se jää? Odottamista on kova. Oi. Lepäässä. Oi. Oi. Lepäilääks vähän? Nukutaanks vähän? Ja nukutaan. Nää on pikku päiköt. Otetaan pikku peikyt. Onko mun käsi kylmä? Oi, vähän. Mä lämmitän mun käsitä. Okei, mä lämmitän mun käsitä. Mulle nyt syödään vähän nyt suklaa. Syödään vähän suklaa. Syödään vähän. Katsotaan täällä herkkuja. Sulle on mehuvatti. Sitten meillä on freebake-kola ja suffeli ja suklaat. Otetaan suffeli. Oi, tää on pokki. Tossa. Mitä? On oleva. Mä en pysty kauan tässä kauan, koska mulla on pissaat. No mennään katsomaan. Mä voin mennä isä. Niin, isä. Niin. Niin.
Kissaaminen. No, Ota isä molemmat fileet mukaan. Joo. Onko mun hauki iso? Onko? superiso. Fileet on hyviä. Sinne jää kyllä tosi paljon. Oi, sinne jää. Loppu jää tuohon varoittavaksi esimerkiksi. Iso vesipeto. Iso vesipeto. Iso vesi. Ei, nyt se ei onnistu. Eikä on mitään helppoa. Ai. Niin. Juu.